Terve. Oltiin ne kaupassa naisystävän kanssa ja huomasi tämmöisen jutun kuin silis, lihapiirakka ja meinasi, että onko tuossa mitään videon aihetta ja ajattelin sitten, että otanpa ja maistetaan sitten, mitä tää on, tää hoviruoka. Valmistaja lukee tossa ja katsotaan sitten vähän, mitä tää pitää sisällä. Lämmitys niin pakkauksesta poistettuna mikrossa ja 289 kilokaloria, 15,8 grammaa rasvaa ja hiilaria 31 grammaa ja ravintokuitua 1,4 grammaa, proteiinia 5,4 grammaa, suolaa 0,7, laktoosia 0. Lihapiirakka silillä, 100 grammaa tämä oli ja tämä maksoi jotain alta euro. Aineosat on vehnäjauho, riisivesi, nauran ja sian sydän, naura ja sian liha, suomi. Lihaproteiini, korppujauho, vehnäjauho, nostatusaine, E-koodi jotain, vehnäproteiini, perunakuitu, stabilointiaine, tomaattirypsiöljy, sokerisuola, hiivamausteet, dextroosi, hiivauute, aromit, siliä 0,2%. Juusti ja lihapitoisuus, arvatkaa mitä, vähän enemmän. 3%. Että justiinsa sillä lailla sitten on se juttu. Kuulostaa vähän siltä, kun joskus aikoinaan oli litrin lihapiirakoista iltasanomassa juttua, kun oliko niistä niin kuin puoliteen lusikallista lihaa sisällä, mutta ei se mitään. Katsotaan nyt sitten, kummonen tää on. Ei tästä montaa kertaa haukkaisi. Katsotaan sitten tätä, leikataan toi puoliksi. Näistä tulee aina sellainen ihmeellinen haju, olikohan toikin niin kuin suojakaasuun pakattu. Siis hetkinen, kyllä täällä niin kuin tuota lihaa on jonkun verran kuitenkin, että eihän tää nyt ihan oo. Ei tässä kyllä silin tuoksua tuu, mutta no loppujen lopuksi kun ajattelin tää omissa lörtsyjä, mistä mä oon tehnyt video, niin mä laitan tuonne kuvauksen linkin, jos ette oo kattonut, niin mä tein niistä omenalihalörtsyistä, niin niissä oli niinkun melkein nolla sitä sisälmystä. Mutta ei mitään, lämmitetään tätä hiukan ja maistetaan. Kun tää loppujen lopuksi tässä lukee, että 100 grammaa, mutta oho, vähän kuumaa. Voi tässä just 100 grammaa olla. No, tää sitten tässä lukee silis, niin eikö se nyt ole sitten pitäisi olla siliä. Siliä oli kaikki huippu 0,2%, vai mitä sitä oli? Kyllä tää maultaan on hyvää. Siis siitä ei pääse mistään. Tää on hyvä makusta ja mä en muista ihan tarkkaan paljon tää maksaa, mutta pitkälti alle euron, että olisiko ollut joku 70 senttiä tyyliä. Siis tämähän on yllättävän hyvä makusta, mutta ei mulle kyllä mitään silivivarretta vielä tästä ole tullut. Ja kai toi silis nyt tarkoittaa siliä. Kyllä tätä niin kuin syö, ei siitä ole kissi. Tämä on yllättävän hyvää.
hyvä siirtää sisälmyrsky tässä ja sitten tämä itse taikina. Tämä on sellainen hinnaltansa niin opiskelijalle sopiva välipalata, miksei pääruokakin riippuu siitä, että kuinka pikkuruokainen opiskelija on, mutta niin tämä kyllä niin kuin siinä pääsee ihan muutamalla 10 sentillä ja niin poispäin, että niin kuin siihen, ja sitten voihan tätä tuunata jollain syödä lisäksi sitten makaronia ja muuta tämän kanssa, niin saa vattansa täyteen. Tämä voittaa kyllä maultaan siis monet lihapiirakat. Siinä mielessä, että tässä on kyllä jotenkin hyvä maku, mutta siliä tässä ei kyllä sillä ole, että mä luulen, että jos mun naisystäväkin maistaisi, niin ei se varmaan huomaisi. Kun esimerkiksi mä tein sitä silisuklaasta videon tässä siljattaa, mä laitan siitäkin linkin kuvaukseen, niin sitten mä vein naisystävälle siitä puolet sitten, tai mitä sitä, jätin kuitenkin maistaa, että mitä mieltä sä oot, niin kyllä siinä niin kuin hiukan se sili maistui, mutta ei se mitenkään polttanut, ja mä tykkäsin siitä, osti toistakin, ja hän ei kuitenkaan siis käytä mausteita, että kaikki on vähän niin kuin väkevää, tai siis tulista hänellä. Ja näitä kyllä tulee varmaan ostettua toistakin ihan siis sillä makunsa puolesta jo, että ei näillä mitään niin kuin silin kanssa sillä tekemistä, mutta niin kuin maku oli tosi hyvä minusta noissa, että se, siinä ei ollut semmoinen halpa maku. Että tämä oli ihan yllätys mulle, mutta sen mä nyt tiesin, mutta onko silli sitten sililihas vai onko se, että sillataan vaan ja syödään lihistä. Että voi olla, että mä oon vallan ymmärtänyt väärin, mutta tuoteselosteessa luki, että siliä, niin kyllä se silloin varmaan tarkoittaa siliä. Mutta ei mulla sitten taas muuta tällä kertaa ja kiitos kun katsoitte ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta jaa kavereille ja ei muuta kuin morjens.